Moi, mun nimi on Marko Tarkkala ja tässä ollaan huomenna lähdössä Päijänteen ympäräjoon. Ja hienot kelit on, aurinko paistaa ainakin toistaiseksi ja toivotaan, että huomennakin aurinko paistaa ja myös sunnuntaina. Että olisi kiva ajella tuolla auringon paisteessa. Pakkasta vähän näyttäisi olevan huomisaamulle, mutta siitä se sitten lähtee onneksi pikkusen lämpeämään, niin näyttäisi tulevan tosi hienot kelit. Ja lähtekää ihmeessä katsomaan Päitsille huippukuljettajia ja varmasti on viihdyttävää katselemista. Kiitos.